No niin, tässä kaikille, mä oon Kossunolla. Seiskään nyt me jatkamme tätä Detroitia. Ja viimeksi mitä me tehtiin? Mä ammuttiin Todd. Ja siihen me lopetettiin, että nyt jatketaan tää. Ja me ollaan tässä alkuruudessa, että muija vaan kattoo sille. Okei, joo. Ja mä kävin suihkussa, niin... jos mietitte, että miksi mun hiukset on tälleen, niin mä kävin suihkussa. Niin. Noni. Me ollaan täällä Markuksen luona. Ja mä oon kuvan täällä mun uudella facecamilla, jos ette huomaa, niin tää jaksaa jotain 20 minuuttia kuvaa ja sitten lopettaa yhtäkkiä. Niin kannattaa jos silleen käynyt määritäkkiä sitten jatkaa. Missä ne oli? Niin, kaikki hännystelit. How much money they're gonna make out of it. Niin joo. Kaikki on vaan rahaa perässä. Come on, let's have a drink. All the excitement of this whole thing has made me thirsty. Okei. Okay. Eikä me mennään sinne, varmaan sinne ruokasalipaikkaan tänne vasemmalle. Toho. Absolutely. Mistä mä menen? What? 180. Yeah, well, you can kiss my ass. I'm old enough to choose my own medication. Noniin. Kaada. Toivottavasti mä osataan nyt kaataa oikein. Se on tää paras juttu kuva. Did you leave the light on in the studio? Ei. No, no, I'm sure I didn't. Onko siellä joku? Soita. This is Carl Manfred's Android at 8941 Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on. There may have been a break-in. Uh-oh. No toivottavasti äkkiä. Okei. Okay. Miksi mä en voi mennä vaan itse? Mä en halua, että... Se, musta tuntuu, että se on se poika. Musta tuntuu, että se on ton tyypi poika. Vai kuka? Leo! Joo, se on sen poika. Niin. Miten? No niin, se vaan peli se iso taidettajaksi. Think of it as a down payment on my inheritance. Marcus, get him away from there. Get him out of here. Joo. Leo. Neuvo. Suostele lähtee. Jep. Sillä on kytät tulossa. All you ever do is tell me to go away. What's wrong, Dad? Not good enough for you? Not perfect like this fucking thing. No. Sä pöllit sen... Sä pöllit sen niitä... Jesus. Marcus, don't defend yourself, you hear me? Don't do anything. Okay. Go ahead, hit me. What you waiting for? Think you're a man? Act like one. Tämä ei ole reilu. Nah. Just scared to fight back, you fucking bitch! Oi saa. Tekis kyllä mieli lyödä sitä. Ja. Ajaa. Voinko mä päättää? Vai onks mun pakko? Mitäs mä en tee mitään? Koska mä en halua. Tää ei taida edetä tästä mihinkään. Okei. Okay. No. Fine. Mä en oo varma. Ja! Noni. Oh, right, that's right. I forgot you're not a real person. You're just a fucking piece of plastic. No, Leo, leave him alone. Tää poika on järjestävä. Tänään sille siedä. Mä yritän sietää. Mä yritän olla parempi kuin se. No! No niin, auttakaa sitten. No niin. Carl. No niin. Carl, don't leave, okay? Please don't go. Don't leave. Remember, Marcus. Don't let anybody tell you who you are.
Okay. No. No. Dad. No. Please. Sanoitko sitä just se isäksi? Damn. This never would have happened if it weren't for you. No, eikä ole. Sinä idiootti, sinä tää aiheutit, sä stressasit liikaa, kun tuossa tapeltiin. The android. Who's the android? Ei, herran jumala. En. Aapuiko se meitä? Leo syytti Markosta. Mitä muuta olisi voinut? Itsehillintä. No joo, itsehillintä. Mä en nyt halua tapella senkaan, mutta come on man. Okei, toi Leo on ihan kusipää. Saakeli. No, jatketaan sitten. Mut come on man, mä yritän vaan niinku puolustaa itteeni. Ja tossa meni jo nytte yksi tommonen, et katsotaan jo, kuinka pitkä jakso tästä tulee. Ehkä voitais kolme, se riippuu. Niin joo, tässä kuulustellaan sitä tyyppiä, joka puukotti sen, joka oli sen ullukalla. Voinko mä puhua sille? Mä oon androidi. Ehkä mä sitten... Say something, goddammit! Ei, en mä tiedä. Ehkä se on vaan ujo. Anna mä hoidan, mä oon paljon parempi etsivää poliisi kuulustelija tyyppi kuin Hank. Hank on neutraali. Boys try roughing it up a little. After all, it's not human. Androids don't feel pain. You would only damage it. Puhelin. And that wouldn't make it talk. Niin. Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations. Uh-oh. Okay, smartass. Ehkä meidän sitten. What should we do then? I can try questioning. Niin, mä hoja. Ja kuka saakeli pistää viestiä mun? Saan, nyt ei vihin vastaa, mä katson myöhemmin. Go ahead. Suspect's all yours. No niin. Mennään sitten. Kyllä mä hoidetaan tää. Kyllä se puhuu meillä. Mä ollaan androidi myös. Hanki tunnustus. Okei. Okay. Voin mä vähän selaa tiedostoa. What? Miks mä selaattiin? Mitä tarkoittaa selaattiin? Miks tää? Tota, mä nyt meitä skannaa sen tyyppiä. Okei, okay. Se puukotti sitä ja se kirjoitti I am human. Noni, sit se on tossa. Ja istutaan tähän näin. Analysoidaan sekä. Mikäs tää on? Kuivunutta verta. Okei. Malli HK400, kotiapulainen, valmistunut, joo. Omistaja. No. Mikä toi jo? Onks toi sinistä verta? Toistuvan jälkeen oli kuuntelussa kuukauden ajalta, savukkainen aiheuttaa. No se tyyppi, joka on muistaa, oli ihan kusipää. Tällä tyypillä vaan meni hermot sitten loppujen lopuksi näköjään. Merkkejä valmista epävakaudesta, itse tuohon todennäköisyys alhainen. Okei, no hyvä. Ehkä tässä saattaa olla semmoinen mahdollisuus, että tää tyyppi räjähtyy. Tää. Pesäpalomaan aiheuttamia, okei. No kuulustellaas. Optimaalinen stressitaso sarjaksesi tunnustuksessa. Okei, kuulo 35%. Nimi. My name is Connor. What about you? What's your name? Oh god. Okei, mä valitsin väärä. Pelko. I detect an instability in your program. It can trigger an unpleasant feeling. Like fear in humans. No? Eikö se vastaa mitään? Tyynnyttele. I'm not going to hurt you. I just need to ask you some questions. Jep. Ja mulla on livadi. Fuck, mä oon huono tässä. Samaistu.
Niin. There's nothing I can do if you won't talk to me. Jep. Miks tää tippuu vaan koko ajan? Räjähtääks tää oikeesti? Saa luottamaan. Tää oikeesti vaan räjähtää. But you've gotta trust me. Fuck. All I want is to get you out of here. Okei, no mä alan sitten vähän uhkaille tätä tyyppiä. Okei. Nyt se heräs. No niin. No, kerrotaan totuus. They're going to disassemble you to look for problems in your bio components. No niin. They have a choice if they want to understand what happened. Joo, joo. Kerrotaan totuus nyt. Kerrotaan totuus. Just accomplished my mission. Niin. I don't wanna die. Damn, ne androidit niinku... Ne on, joo. I... Hei? I can't. Mä tein, et se on vaikeeta. Ite on ihan helvetin vaikee puhua aina. Mistään. Miten mä lähestyisin? Paino sä sitä luotaa sen muistiin. Taivuttelista. Mitä tää luotaa? Aa. No, tsekataan tää. Oh. Sorry! Mä en tiedä, mitä mä teen. Mä en tiedä, mitä tarkoittaa luotaa. Okei, tässä näkyy, mitä tässä kävi. Joo, niin se oli ihan aines. Oo, oh, me saatiin... Tää hetkinen. Eikä 100% oli huono nyt. Okei. Okay. Mitä, räjähtääköhän se? Sorry. Se ehkä räjähtää, mutta en mä tiedä mitä tarkoittaa luotaa. Täs... Oh-oh. Se meni vähän mönkää. Ei, ehkä mä voidaan vaan poistua. No niin. Tsekannutaan. Right. Miksi mä panen luovuta, fuck off. Oh oh. Miksi mä panin luovuta? No niin, meitä on avattu kahdessa kohdassa nytte. Fuck off. Ja päättyi, että Android ampui Connorin ja itsensä. Okei, okay, tää jakso ei mennyt kovin hyvin. Joo, ei mennyt kovin hyvin. Tässä 4 eri loppu. Nyt jatketaan vaikka, ei tää vaikka 3. vielä. Nää on vähän lyhyitä ollu. Mutta niin mitä nyt käy, kun meitä on ammuttu? Et niinku, pelataanko me niillä enää? Okei. Okay. Me tullaan jossain bussilla. Niin me ollaan nyt Kara. Tää on varmaan päätä pysäkki. Okei. End of the line. Yeah, you're gonna have to leave. No, okei. No niin. Meidän pitää nousta. No niin, mennään. Nyt vaan miettii, että minne. No se linja-autosta. No mennään. Suojaa. Do you know if there's any other place we could spend the night? I have no idea. She's gonna have to
Fine, mennä. Ah, nyt on kylmä. Joo, joo. Näin. Eti suojaa yöksi. No, voisinko mennä tänne suuntaan? Olisiko täällä jotain? En mä tiedä minne suuntaan mä menen. Ei suojaa tuolla. No okei, okay, kivät kerrot. Nyt mä oon vaan mietitty tänne Connor ja Markus tilanteet. Ympärille. Mites tuolla? Vain vihkaista. Mites tuolla? Hämmennyttää turvallista, miten päästä sisään. Mites tuo? Mikäs helpointa? Tarvitaan rahaa. Täällä ei voi yöpyä, fuck. Olis käy tsekkaa ton taloa ainakin. Aijaa, mun ei tarvi pitää sen käystä. Sä et käytä suojatietä vai? Lapsi, onko sulla opetettu liikennesääntöjä? For sale by owner. Okei, nyt mun kamera lopetti, tosissas. Okei, nyt se taas jatkaa. En mä tiedä, miksi vaan lopettaa tolle. Noni. Täällä sataa ja... Okei, toi on joku Android. Luotanko mä tähän? What? Minne se katos? Jaa. Okei. Okay. Noniin, hiljaa bussiasema. Niin tämä. Voinko mä tsekkaa? Miten mä päästä sisään? An abandoned house. At least we'd be out of the rain. Kara, I don't like this place. I know. But it's just for one night and no one will look for us here. Nay. Okei, okay, leikataan tuo aita. Tarkistetaanko mua? En mä, me mennään tänne. Toivottavasti tää ei taas mikään huono päätös, että kaikki kuolee. Mitä aita voidaan... Eipä sivuleikkuri. No mistä he pitäisi mä sivuleikkurit saada? There's nothing more this way. Ah, fine. Mennään tää tie yli. YOLO. Ei tuu varmaan auto. Näin. Mites tää motelli? Onko seuraa tää motelin katokseen chilla? Onks meillä yhtään rahaa, kun eiks niillä on niinku pääsärä, mutta ei androideja. Fuck. We're not going in. We have to find $40 and get rid of this uniform. Aha. Or go somewhere else. Okei. Okay. Hankin $40, etsin vaatteita. Hetkinen. Tuolta vois löytyy vaatteita. Tää on tää... Tämä paikka. Mikä tää? Ei toi oo ovi. Pesula. Mistä tonne pesulaan pääsee sisään? Kun sieltä vois saada vaatteita. Ja ehkä joku lompaku. Aletaan vähän ryöstelee. Tossa joku androidia ja... Mistä mä pääsen? Oliks täällä missään? Tossa on tuo... No tossa oli pesula, mutta siinä pesula näköjään ei päässyt. Tää on joku kauppa.
Mä olet sinne pesulaan vois mennä. Vai voiko? Tuolla olisi jotain androideja, joilla vois puhua. Mitä ne ehdottaa täällä? Look, the store is still open. Maybe we should go inside. At least you'll be out of the cold. Sitten myyjä auttamaan. Moro. What do you want? Yösiä. I'm with a little girl and we have nowhere to go. Could you spare some money so we can get a room for tonight? Shit. A homeless android. Ah, that's the best yet. No. This is a convenience store, not the Salvation Army, okay? Okay. Come on. You better go if you're not gonna buy anything. No. Varastaako rahaa kassasta? No niin. Ostaanko myyjä? Ase. Ai niin, meillä on ase. Mitä mä voisin? Pystyis mä harhauttaa sitä tyyppiä? Okei, voiks mä kaataa noin ja sit se kasaan ne ja sit mä pöllin ne rahat? Olisiko se yksi vaihtoehto? Ota. Ruokaa. Niissä on varmaan se piippaus juttu, niin en mä tiedä. Ei, laitetaan takaisin. Se on ihan varmaan piippaa se juttu. Valvontakamera näkee tuon verran. No mitähän me nyt tehdään? Toinen valvontakamera. Niin, täällä on valvontakameratkin. Vois mä puhua Alicelle? Noni. Käytä Alice. What? Noni. Kaada ne. Noni. Noni. Shh. Me ollaan very, very sneaky. Noni. Missä me... Oh, se kaato ne. Me tsekkaillaan vaan jotain liimisen yttyä. Noni. Äkkiä. Äkkiä. Nappa. Noni hyvä. Heippa! Noni, me saatiin rahaa. No mä en ainakaan pääse sisään, mutta me tarvitaan niitä vaatteita. Ei se huomaa mitään. Kato, meillä on vitsi sneake. Fuck. Sorry, mutta me tarvitaan rahaa. We have some cash now. You used me to steal that money. How could you do that? I trusted you. Sorry, mutta vähän pakko. Faktoihin perustuva. It was the only way, Alice. Päätä kriipi. Sorry. No hyvä, ettei ainakaan ryhtytty aseen kanssa. Etsi vaatteita. No eikö siellä voisi olla siellä Shaklin pesulassa? Ding ding. Voidaan puhua näille. Mitäs täällä? Moro. Jää, creepy. Do you know anywhere we could spend the night? Nope, ei vastaa. Kusipää. Joo, ne. Mikä toi humina oli? Tässä on tää pesula, eikö se oo auki? Pääsääks tästä sisään?
Jaji. Mennään sisään. It's warm in here. You'll feel better in no time. No ne. Tällaisia niitä vaatteita sitten. Hän nukkuu. Koska mä pöllissä vaatteet. Ei mitään. Okei, täällä on tää yksi tyyppi vaan. Voinko mä pöllissä vaatteet? Mehiläiset menehtyneet. Pölyttävät mehiläiset viralliset sukupuutos. Nonni! On tää tulevaisuus jännä. Mä kyllä nyt eikö lukea näitä. Pyöriks näissä missään? Siellä olisi vaatteita. Se tyyppi nukkuu. Niin on sille kuiva, mutta ees meille. Niin, me tarvitaan. Me varastettiin rahaa. Jolo, mä oon pakko, mä tein kuitenkin kaikki väärät päätökset tässä näin. Hetkinen, painaks mä just älä varaista, fuck, no. Niin älä tykkää meistä, jos me ei varasteta. No ei sitten varasteta, jos Alice ei halus. Fine, Alice. Mä en sitten tuu sinne sisään, mä en sitten yöksi. Ja mä en halua lukea mehiläisistä nyt, että onko se kuollut vai ei. Mä lasken tän nyt, noni. Ei mitään mehiläisistä. Wow, tää kamera. Noni, lähetään sitten Alice. Me poistumme. Mennään sinne motelliin ja voiks mä laittaa sille, että Alice menee sinne motellin nukkuun ja me sitten... Me sitten tota... Mennään nyt tästä. Olisiko tässä mitään muuta? Näin, mennään tsekkaa tää motelli nyt. Ei me voida. Aijaa, me ei oikeesti voida. No me ei oo sitä vähän pakko välis pöllin ne rahat. Mitä toi tyyppi? What? Mitä helvettiä sä katot? Ja toi tyyppi näki meitä, että en mä tiedä, että me hyödytäänkö, jos me vaihdetaan mitään vaatteita. Fuck it, me pöllitään ne vaatteet. Alice, shht. Nyt tänne. Tullaan takaisin tänne vaan. Käveltiin toiselle kadulle, käännettiin takaisin ja tultiin tänne. Ja tää tyyppi vaan nukkuu. Vaan sillä sikeetuneet. Ei tässä ole mitään muita. Ei varmaan. Noni, pöllitään. Eiku, älä... R-nappi! Kolmas kerta toden sanoo. Älä se ei huomaa mitään. Mitä vaatteita näissä on? Noni. Ehkä me ei noita tarvita. No, näköjään tarvita. Fine. Kuitenkin herää. Ole hienovarainen. Jaji, jaji. Oh, mä... Oh-oh. Mä en osaa tätä. Huomenta. Mitä ei me tarvita? Come on. Noniin. En mä osaa tota hienovaraisuutta. Ja mä ei saata niitä vaatteitakaan. Varastetaanko vaatteita? Ei. No okei. Eikä me ei nukuta yötä motellissa. Mennään sitten parkkipaikalle. Come on man. Miksi me voidaan vaan tehdä sille, että heitetään Alice sinne, että me voidaan olla yöllä. Olla siellä, kun me ei varmaan, tää tyyppi ei varmaan tunne kylmyyttä tai mitään tällaista. Ihan sama vaikka on punainen valo, ei tää poliisi. Niin, tää parkkipaikka, kun meidän piti tsekkaa. Vai missä se on? Tässä.
Tää nyt on Alice vähän sun vika, ku... Onks se auki? Sä et halunnut, että me varastetaan vaatteet. Noni. Olisiko tässä mitään hyvää suojaa? Tuohon autoon. Rikoks mä oikeesti tuon? Voinko mä kieltäytyä? No, rikota. Rikotaan sitten. Ja mennään sisään. No, kyllä tääkin kelpaa. Ehkä se on hylätty, en tiedä. Nyt autossa voi nukkua. No hyvä, nukutaan sitä autossa. Noi. Ei löydy. Okay. Ei meillä oo mitään paikkaa. Come on. Mä menen moti tähän älisiin. Täällä mitään ihmeellistä. Mitäs tää? Mistä me saadaan sivuleikkurit, niinku tosissas? No, onko siinä sivuleikkurit? Noni. Ja ehkä me leikataan mieluummin tältä puolelta kuin sieltä kadun puolelta. Ja kukaan ei ehkä näe sitä. Nyt jos Alice valittaa tästä. Me mennään tänne, kun mä en nyt aloin leikkaa tätä. Ja. Jih. Ja sitten nostetaan tämä. Are you all right? Joo, ihan jees. Yes, it's just a scratch. Be careful. No niin, taas nostetaan. West Virginia. Okei, joo. Nyt se valittaa tästä, että joo, ei tää on hyvä paikka. Niin... Ei, kun me pysytään täällä. Kiva, että meillä on se rahaa kuitenkin. Etsin reitti sisään. Okei, nää kamerakulmat on kyllä vähän jänniä. Sähköli täällä on pimeetä. Ne ei perävitä reittiä sisään. Mitäs siinä? Kuitenkin siellä on joku. Se olisi loistava. Eipä ovikaan auki. No minne se Alice? Noni. Alice? Oh! Wait, what are you doing? Visitors. Jesus. Noni, tää on joku seko androidi. Androidi. No niin. Jesus Christ. Visitors are dangerous. Ne ei me olla vaarallisia. Jää. Mut me ollaan kilttejä. Vaadi. Listen, we're going to stay here tonight. We'll be gone first thing tomorrow. No niin, hyvä, että se aamu. Lopettiko mun kameraa uudestaan? Loistava. Sä puhuit itse asiassa kolmannessa persoonassa. Joo. Mun kutittaa silmää. Noni. Jäädään. Pysytään tämän Ralphin kanssa. No niin, nyt sä jää ennen sen, yes! Joo, voit sä laskea sen veitsen, kiitos. Kaava. Ralph
Okay, Ralph. Okay. You can make yourself at home here. Ralph is gonna go into the other room. Knock you. He has things to do. Okay. Creepy, Ralph. One night, Alice. We'll find a better place tomorrow. No niin. Tää saa kelvata. Ei jaksa enää rampata sen. Tuossa on pahvilaatikossa tuolla. Sit down and start a fire. Tekäkää Ralph, jos me aloitetaan sytyttää tulia täällä. Vieläkö tätä kaikki? Otetaan näitä sanomalehtiä. Ja sitten sytytetään ne. Etsi tulitikkuja ja poltti papereita löydetty. Pitäis mä oikeesti niitä kaikkia juttuja kerätä? No, me voidaan ainakin tsekkaa. Okei, voidaan laittaa nää paperit tonne. Boom. Sitten mitä tää on? Tulitikkuja, no hyvä, että ne on tossa. Mietit, että onko täällä edes. Ja polttopuita. Mitä Ralph sä teet? Aa, se kirjoittaa tuota tekstiä tuohon seinälle. Loistavaa, sulla on peura täällä. Olisiko se Ralph polttopuuta? RA9. What okei. Okay. Sulla ei kuin vika. Joo, mutta onko täällä polttopuita? Jaa. Sitten tässä lukee A. Okei. Okay. Tuolla jotain. Tuolla jotain outoja. Mitä nää? No niin, polttopuita. Saa olla tarpeeksi puuta, mitä pitää polttaa. Nyt sytytät tuli. No niin, hyvä. Ja mun kamera-akku loppuu kohta. Laista. Jaji! Siinä älis. Mitäs sitten? No niin, saatiin tyyny. Enää. Vakuusia ääliä sille. Tuli siellä luo, okei. Okay. No niin. Gina. You can come to bed. I did what I could. It's not much, but at least you'll be warm. No niin. No toi on ihan chill paikka. No mitäs nyt? Onks mä puhuu Alicelle? No niin. Why didn't he ever love me? Why was he always so upset with me? No. All I wanted was a life like other girls. Varmaan... Maybe I did something wrong. No, ei. Se on vaan... Ei, se oli vaan kusipää. Ja se oli... Ei, se oli vihanne sen... Tota, se on äidille, koska se lähti. Älä kato mua, mä oon androidi. Jop. Joo. Lupaa. Varmaan. No niin. Okei.
No niin, voidaanko mennä nukkumaan ennen kuin toi Ralph alkaa Chuckley heilomaan sen puukon kaataas. Chuckley Ralph. No fine. Vihdoin saa vykösiä. Mut meillä on vieläkin se $40. Annetaan sille tilaa. Niin meillä on vieläkin se $40. Mis mä voin nukkua? Nukutaan tossa penkillä. Loistava. Niin, että me voidaan käyttää se johonkin, jee. Yeah. Paitsi me voidaan käydä sillä kaupassa, missä mä haettiin. Se $40. Koska se tyyppi varmaan muistaa meitä. Noniin. Saatiin tää tehtyä. Tää oli tää kolmas tehtävä tässä jaksossa ja tää oli niinku paras juttu, mitä me saatiin. Ja onks toi keltainen juttu ootas? Noniin, tää keltainen juttu täällä taisi olla, että ryöstit rahaa. Tapaa Ralph. Okei, ehkä Ralphia ehkä tapaa. Sitä mitään muuta ilmeisesti ei. Mut joo, tää jakso voisi olla tässä, että saakeli kun mä en tiedä mitä nyt käy, kun no, mä en tiedä, Markuksesta ei tiedä mitä kävi, kun sitä ammuttiin, mut siinä ei näytetty. Connor nyt saa ihan pataa ihan kunnolla, et en tiedä mitä sitten käy. Ja tää meni ihan hyvin, et joo. Okei joo, mutta jos tykkäsit niitä ketkä, jotka oikein mä saattaa lisäämään kossuun, niin seiskään moro, loppu reiä.